Morjens, täällä on Atiodi. Ja tällä kertaa tehdään vähän huonompi video. Mulla ei ole hajukaan mitä mun pitäisi sanoa, mutta päätin tästä nyt riipasta pitkästä aikaa jonkunmoisen Suomi-kommentary. Nää mun pelit alkaa olemaan nyt mitä mä nyt sanoisin, vähän niinku endgame-settiä, että kymppi prestikellä ollaan ja tällä viikolla tulee se ihan täysin maksimum leveli. Mä oon mättänyt tätä Demolitionia niinku lähes 3000 matsia. No ei nyt oikeesti. Tai no itse asiassa kun osa niistä on vaan semmosia kuittauksia, koska jos tulee huono host. Niin oon pelannut tuhansissa näitä Demolitioneita. Nyt mä haluaisin jakaa tässä vähän infoa. Jos jotakuta sattuu kiinnostaa tämmönen vähän infompi info. No en mä tiedä, en mä ehkä oo tässä kovin hyvä pelaa, mutta eikä tää video tosiaankaan oo mikään hyvä. Sää saattaa jopa olla aika tylsää settiä aika ajoin, mutta ainakin yritystä riittää. Ja mä tykkään siitä. Tää mun klassi, mitä mä nyt just tällä hetkellä pelaan, on tää Famas Silencerilla. Tää on mun mielestä ihan pelin parhain ase ton Stopping Powerin kanssa. Siitä ei niinku pääse mihinkään. Sit tosiaan kylkiäisenä on toi G18 Akimbo. Se on toi, no itse asiassa tässä kartassa justiinsa. Mä satun käyttää tota tosi runsaasti sen takia, kun se nyt vaan sattuu tappaa kaikki tosta läheltä ihan hyvin. Jos osaa ampua, mitä mä en äsken kyllä osannut. Tässä videossa tulee aika paljon tämmösiä niinku 1-1 tilanteita. Mä haluan, että näistä oppii. Siis jos ihminen ei osaa pelaa noita noin, niin sitten kansi katsoa tarkasti, että mitä valintoja meitsi tekee, koska toi on semmoista niinku tosi, tai jos osaa 1-1 tilanteita, vaikka ei osaa niinku oikeesti pelaa, siis jos ei osaa aimaa ja kaikkea, niin jos on oikeissa paikoissa oikeaan aikaan, niin silläkin voi voittaa näitä pelejä ihan hyvin. Esim. Tässä on tämmönen tilanne, noilla kahdella ei ollut ikinä mitään mahiksia tossa noin, ja nyt mä periaatteessa vaan hieron täällä. Okei, tossa ei ole mitään järkeä, mitä mä äsken sanoin. Mut periaatteessa mä halusin sanoa vaan, että jos pääsee yllättää vastuksen, niin sitten se on ihan selvä voitto. Vaikka se toinen olisi sua parempi. Tää puolustus on tässä aika tylsää periaatteessa, tai silleen ei tässä vaan pitää ottaa tätä karttaa haltuun. En mä yritä mitään ihmettekoja, tässä ei mulla mitään pro killstreakkejä eikä mitään, mutta toi emergency on se mun viimeinen. Eikä se, siis on, mä en tykkää tosta emergencystä sen takia, kun se pysäyttää periaatteessa tän peli. Mut mä vaan nyt koitan pyörittää niinku tossa keskikartalla. Ja oikeastaan nyt mä heitän tuon emergencyn tonne maihin. Eikö en ihan vielä. Niin, nyt mä heitän sitten emergencyn tuohon. Tää tos kuluu tosi kauan aikaa, että toi tilanne menee ohi, että milloin mä käytin sen ja milloin siitä saa apua. Siis tuossa oli kello, oli tossa niinku 2.30, kun mä heitin sen. Ja kohta se vasta tippuu, siinä kestää toi 15 sekkaa, että se tulee. Niin nyt mä vasta pikkasin noita ensimmäisen. Ja meidän koko tiimi suunnilleen kuolee tosta, koska ne koittaa hakea noita. Ei mua häiritse, mua ei häiritse ollenkaan, vaikka noi toiset kaikki otti noin, mutta tossa menee niinku puoli minuuttia, että tuo tilanne menee just ohi, niin kuin mä sanoin, että en mä oikein tiiä. Mun mielestä se ei oo hyvä. Siis joskus mä käytän noita kareja ja tommosia ihan vaan häiritsee sitä vastustajan tiimiä. Ne tuhlaa aikaa siinä. Mut niinku, joo, en tosiaan tykkää karesta. Tai noista dropeista. Yleensä, tai mä oon nyt alkanut käyttää niinku, ennen mä käytin Predatoria ja kaikkea tommosta, mutta nyt mä käytän sitä kuutosen airstrikea. Se on tosi kiva, kun siinä on just samaa, mitä mä äsken jauhoin tossa ihan niinku kylmiltä, niin Predassa joutuu ohjailemaan sitä, niin mä en tykkää siitä, mutta sitten Airstrike, niin siinä menee muutama sekka ja se on heti tilanne ohi, pääsee jatkaa sitä
niinku oikeestikin sitä killstreakia. Sit mä oon käyttäny Harrieria, se on niinku ihan ylivoimaisen niinku se vain cost effective, eli siitä saa niinku bang for the buck, eli mä en osaa sanoa suomeksi sitä. Siitä niinku saa iloa irti parhaasti. Ja sit itseasiassa mulla on viimeisenä vielä payloadi. Ehkä siihen pitäisi ottaa tota jotain muuta, koska se payloadi vie chopper gunnerin paikan. Mut ei se oo kyllä mua, ei se mua häiritse, jos joku ei saa käytettyä chopperia. Yleensä jos mä pelaan kavereiden kanssa, niin mä kyllä tiedän, että ne käyttää AC:ta, koska sehän on tunnetusti parempi. Tossa äsken mä huomasin, nyt mä en oo seurannut tätä peliä itekään, niin äsken mä huomasin, että yksi jääpä menee hieroa koko ajan tuohon ihan samaan paikkaan, niin se on aika hyvä, että muistelee, että jos on joku noobi mukana, niin sit tota niillä on vähän niinku tapana, että ne menee aina niihin samoihin, mitkä on mukaan niiden mielestä hyviä, mut sittenhän ne just tuhoo sen merkityksen, jos kaikki aina tietää, missä ne on. Ja nyt toi miiksi spämmii mua tässä ja meikä häiriintyy, nyt mulle on klassi valittuna. Eli tää mun seuraava klassi on, tää on tosi aggressiivinen tämmönen, no pommiekspertti on tää, tää oli, mä oon tehnyt tästä yhden videonkin aikaisemmin, mut se ei ollut tää ihan sama klassi. Eli nyt mä oon ottanut ton last standin, elikkä vaikka mut tapetaan, niin jos se jätkä jää henkiin, niin sitten se pystyy vielä plänttää. Elikkä mä oon niinku, meidän tiimissä on niinku, periaatteessa tää on mun homma tää, että mä osaan plänttää nää pommit. Mun pitää aina hyökkäillä, vähän niinku, no mä tiiä. Se on aika semmoista yksin yrittämistä välillä, mutta jos mä saan sen tiimin siihen mukaan jossain vaiheessa, sitä voi yrittää monta kertaa onneksi, niin tota, jos mä saan sen tiimin siihen messiin, niin se saattaa onnistua, mutta esimerkiksi nyt meillä on tosi säkki tää meidän koko tiimi, paitsi toi Meagle on mun yksi kaveri, niin tota, se on aika pro, se ei oo aina niinku, se ei aina tuu auttaa, koska sen pitää tehdä noit sen omiakin tehtäviä tässä pelissä. Esimerkiksi tai siis se on tuolla talon sisällä nyt, siis siellä keskellä laittamassa tätä aata, niin se auttaa periaatteessa mua silleen, että ne vastukset joutuu tekemään töitä sielläkin, että sit mä saan vapautta tonne B. Tässä on esimerkki tämmöstä tosi epäreilusta yksi vastaan yksi tilanteesta. Toi toinen oli tuolla silleen, että sen pää vaan näky. Ja meikä juoksi siinä ihan täysin paljaana melkein. Jalat vaan oli viilas. Niin tollasia yksi vastaan yksi tilanteita, kun jos osais välttää noita. Esim. Olisin voinut tuoda sit kulman takaa sen päälle, tai jotain semmoista. Niin sit mulla olisi ollut tosi paljon paremmat mahikset, siis niinku moninkertaisesti paremmat. Mut nyt mä tein tyhmän valinnan ja jouduin maksaa siitä. Paitsi että mä spavannasin paljon parempaan paikkaan, niin siinä mielessä se oli hyvä. Ja nyt mä sain tän plantin, niin ei täs mitään. Mut taas varmaan huomaa tosta noin, että yksinhän siellä yritettiin ja ei siitä oikeestaan en tiedä milloin se olisi ikinä onnistunut. Tais harvemmin tää UMP-klassi, niin tää ei oo kovin niinku tappaja-klassi. Mut tää tosiaan toi smoke-granaatti auttaa mua noissa planteissa ihan uskomattoman paljon. Ja varmaan, tai siis tää on tosi, tää pommiplantteri on tämmönen, että tosi, mun mielestä tossa on tosi paljon toimintaa, mut välillä se on tosi turhauttavaa toimintaa, jos siitä ei loppujen lopuksi käy mitään, mut siitä, mut niinku toi on semmonen tehtävä, että siinä pitää olla aika paljon uhmapäisyyttä, ja tossa oli just toi tai no ensinnäkin se shieldi, siis blast shield pelasti mun hengen siitä Semtexistä. Sit toisekseen toi last standi vielä pelasti mut siitä konekiväritulesta. Ja mä pystyin plänttää sen periaatteessa tolleen vähän niinku ihan pelkästään ton klassin ominaisuuksien avulla, että ihan kuka vaan olisi kuollut jo siinä kaksi kertaa. Tai ihan mikä muu vaan klassi olisi. Tai semmoinen normaali klassi periaatteessa. Mut tosiaan, en mä tiedä miksi toi RPG on käytetty. Siis toi RPG on nykyään muodissa nähtävästi.
Joo, ja nyt hosti vähän rage kuittas, kun se oli kuulemma liian hyvä. Jotku ei kestä oikein paineita. Tässä mapissa periaatteessa on niinku kaksi järkevää tapaa voittaa tää. Ensinnäkin silleen, että ensin pistää vähän niinku feikki plantti tuohon A:lle, mutta sitten yhtäkkiä vaan kaikki menee B:lle ihan täysin ja jättää se A, antaa vihujen purkaa se. Silleen vähän niinku voittaa aikaa. Silleen, että niinku, kun tossa voi mennä 40 sekkaa ilman että se oikea kello pyörii ollenkaan. Niin jos 40 sekkaa pyörittää sitä aikaa silleen, että samalla koittaa sitä B-pommia, niin siinä voi käydä silleen tosi hyvin, että sit niinku menee vaan 5 sekkaa. Tai siis silleen, että niinku koko saa niinku 10 minuuttia suunnilleen. Tai jos sen plänttää silleen 15 kertaa, niin se on 10 minuuttia lisää aikaa tohon rundiin. Ja tässä on tämmönen kiva lähellä, mutta niin kaukana tilanne. En mä tiedä, toivottavasti tykkäsit. Ei mulla ollut oikeastaan mitään sanottavaa, mä vaan puhelin tässä, mitä mulla tuli mieleen kahvin äärellä. Toi tosiaan vähän tuntui liika yrittämiseltä tossa, kun mä pelasin, mutta olihan GG.